Sandia, heippa. Miten sä päädyit mukaan tähän uuden musiikin kilpailuun? Tuo on aika hyvä kysymys. No siis levyyhtiöltä tuli ehdotus, että mitäs jos me lähdettäisiin tämmöiseen, että tämä voisi olla tosi hyvä niin kun, tavallaan, että se toisi näkyvyyttä. Ja meillä on ollut ongelmana sen ensimmäisen levyn kanssa, että nimi ja musiikki ja kasvot niin, ja se, että on suomalainen, ne ei yhdisty. Että ne on vähänkin erillisiä. Että tarkoitus on saada, että on suomalainen, joka tekee kansainvälisen kuulosta musiikkia Suomessa, niin mä luulen, että tämä on myöskin onnistunut siinä. Mut varmaan hait sitä, että sä oot joskus jonkun bailujen jälkeen ollaan nähty ja sä oot ollut fanina ja sanonut, että sun pitäisi lähteä UMK:hon ehdottomasti. Ja, niin ollaan muistettu kyllä tämä, Ville. Kyllä, se olikin tämä mun pointti tässä. Mutta itsekin olin tosiaan harjoittelussa tuolla radiossa silloin, kun toi sun eka levy tuli. Ja se oli ihan yllätys, että vau, suomalainen. Ei se niinku, ja sit kun sun niinku kasvonpiirteet ja muutenkaan et näytä niinku ihan tämmöiseltä perus marjatalta tuolta, niin nyt ainakin on onnistunut siinä. Oletko sä saanut nyt paljon mitään uusia faneja tämän UMK:n myötä? Kyllä huomaa, että noissa niin kuin somekanavissa esimerkiksi seuraajat on noussut ja ihmiset rupeaa tunnistamaan. Ja sitten esimerkiksi keikkamyynti on niin kuin, ainakin alkaa olemaan helpompaa, kun ihmiset tietää, että ei tarvitse selittää, että Sandia tekee tämmöistä musaa, se on suomalainen, vaan että ai Sandia, että me haluttaisiin se tähän ja tuonne ja tänne, niin mä luulen, että se tulee helpottumaan. Onko se niinku Sandia vai Sandia vai jotain sitten? Sandia, ihan niinku D-I-A. Sandia. Sitä aina joo. No niin, hyvä nyt. Kyllä, se on Sangria. Niin, loppuillasta sitten. Sulla on mukana tossa toi a cappella kuoro vai miksikä taustalaulaja jengi, miten päädyit heidän kanssa tekemään yhteistyötä? No mähän tunsin kaksi niistä jo aikaisemmin, että ne on launnut levyille, molemmille levyille, eli tulevalle ja edelliselle. Ja sitten on launnut niinku taustalaulujan keikoilla. Ja sitten kaksi näistä on muuta vaan, mä oon tiennyt heidät, mutta en oo tuntenut heidät, mutta sitten meistä tuli instantly niinku friends. Niin mä oon keksinyt sen a cappellas. Mä sanoin vahingossa, että vedetään a cappellana tää yksi biisi, ja sitten niitä tulisi a cappellas. Että se on tommonen niinku tämän niin kuin prosessin aikana syntynyt tämmöinen yhtye. Jatkuuko tämä yhteistyö nyt UMK:n jälkeenkin? No kyllä ihan varmasti. Me ollaan aikaisemminkin, ne on siis laulunut taustalauluja, niin mä luulen, että me keksitään jotain vielä yhdessä tekemistä. Ihan varmasti. Te veditte noita Facebook-livejä tässä kaikki finalistit, ja sun live on kehuttu parhaaksi tosi monessa paikassa. Ai kivaa, tosi kiva kuulla. Niin se fiilis siinä, se tunnelma, mikä oli teillä siellä yksityiskeikalla, niin haluaisit sä enemmän tehdä tuommoista, vai onko tämä nyt Euroviisuihin ja sitten vaan areenakeikkoja maailmalla? Mä luulen, että se on vähän molempia. Tämä mun, niin kuin, mitä mä haluaisin keikalla, on se, että se on intiimiä. Että onko siellä sitten niin kuin 1000 ihmistä, tai onko siellä se 30 ihmistä, niin se voi silti olla intiimi samalla tavalla. Että siellä on joku käsin kosketeltava tunnelma. Mutta mä haluan niin kuin lapsessa saakka, mä en ole unelmoinut mistään isoista areenoista, vaan mä oon nimenomaan unelmoinut semmoisesta jatsklubista, jossa on savua ja jossa on niin kuin vähän semmoinen niin kuin semmoinen intiimi sensuaalitunnelma. Ja se on ollut mun unelma, mutta eihän se pois sulle sitä, että ne isot lavat ei ole sun koti. Molemmissa näkin sen sut mielellään jatkossa. Jos sä olisit pitänyt valita näistä jonkun muun biisi, nyt kaikkien kilpailijoiden biiseistä joku, minkä olisit halunnut esittää, niin mikä se olisi ollut? No mä ehkä kallistun tuommoisen mustan hevosen puolelle. Mä dikkaan hullu Stella Kristiinen biisistä. Mun mielestä siinä on semmoista soulia, mistä mä dikkaan, että se on mistä mä oon niinku lähtöisin. Soulia ja gospelia, take me to church tyyliset niinku tyyli. Mutta niin varmaan olisi Stella Kristiinen. Mä dikkaan sen soundista tosi paljon. Me ei tiedetä vielä, miten tänään käy, mutta nähdäänkö sua ehkä jatkossakin UMK:ssa, vai oliko tää tämmönen kertaluonteinen? Mä en kuule tiedä, mitä edes ensi viikolla tapahtuu. Mun seurat kaksi viikkoa vielä aika pimennossa, että katsotaan. Mä en ole koskaan ollut semmoinen, että mä olisin halunnut mihinkään kilpailuihin. Se ei ollut mun juttu, mutta nyt kun tää kilpailuneitsyys on viety, niin katsotaan, jos innostuu. Eli et sulje pois? En sulje pois mitään mun elämästä tällä hetkellä. Se on hyvä asenne. Mitä sanoit, että sul tulee toinen levy? Koska tää ilmestyy? No varmaan sinkkuu pitäisi tulla aika nopeasti tämän prosessin jälkeen. Tähdätään siihen, että se tulisi ennen kesää. Se on vähän erityyppisempää. Sieltä on tullut jo My Bass
bass, miten se laulaa, my bass, bass, ass, siis mahtava my biisi. Bass, niin. Niin, se on vähän elektronisempaa kuin se ekan levyn linja. Onko se, niin kuin, jatkuuko se tällä levyllä tämmönen? Se on ehkä kaikista elektronisin siitä sen levyn, tai siis niin kuin kaikista eniten ponnahtaa sille erilaiseksi, varsinkin siitä ensimmäisestä levystä. Mutta Sing It Awake on yksi biisi siltä levyltä, että tavallaan et sekin, se taas tuo tavallaan sen gospelin sinne takaisin. Että siellä on, niin kuin, me leikitään ehkä semmoisen elektronisuuden ja organisuuden ja sitten sen soulin kanssa, että katsotaan, että siellä on semmoisia hyviä yhdistelmiä, mutta on, että ensimmäinen levy oli paljon orgaanisempi kyllä. Mikä on sun suurin unelma? No mä oon aika rohkea elää mun elämää ja elää mun unelmaa, että mä niinku oikeastaan elän sitä jatkuvasti. Mä teen semmosia päätöksiä, että mä jahtaan niitä mun unelmia koko ajan. Että tässähän mä oon. Mikä on päämäärä? Mitä jahtaa? Päämäärä? No se, että tekee vaan parempaa ja parempaa musaa. Et pääsee lähemmäksi, no, mun yksi ystävä sanoi hyvin sitä, että mitä isommaksi sä tuut, niin se ei tarkoita sitä, että sun pitää olla koko ajan isompi ja parempi ja nostaa rimaa, vaan se onkin, että sä pääset koko ajan lähemmäs sitä, kuka sä oot. Että koko ajan sä riisut semmosia, niin kuin, että ei mä en tarvitse tätä, ja pääset koko ajan siihen sun ytimeen. Että mun päämäärä on se, että mä teen just sen näköistä musiikkia, kun mä haluan, ja mulla on hyvä olla, ja silti menestyn. Se on hyvä linja. Missä sua on mahdollisuutta nähdä nyt? Onko keikkoja tulossa mitään ja voiko nyt kertoa vielä? No mä luulen, että me otetaan nyt tää viikko. Muuten mun eri somekanavissa, esimerkiksi Facebookissa ja mun kotisivuilla, niin varmasti tullaan päivittelemään aika nopeastikin seuraavia keikkoja. Kyllä tässä keväällä on keikkoja, mutta asia kerralla. Te olitte myös Akkabellasin kanssa tuolla metrossa laulamassa, niin näkee siellä sun Facebook-sivuilta. Mistä idea tämmöiseen hullutukseen lähti? No mulla on tämmönen hullu oikea käsi, joka kehittelee kaikkia tämmöisiä tapahtumia. Se on mun hyvä ystävä, mutta myöskin stylisti, joka pyörii tuossa takana tällä hetkellä, niin Hanna Ruoks, niin hän kehittelee kaikenlaisia. Et mennään tekemään tämmöistä. Joo, mennään tekemään ja sitten me mietitään, että miten voidaan tehdä. Ja, et meillä on semmoinen hyvä aivoriihi. Niitä lisää, ne on ihan hauskoja. Kiitos. Joo, mä luulen, että me ruvetaan tekemään niitä salakeikkoja niin kuin ihan säännöllisesti ja et mun mielestä se oli hyvä idea tekemään vähän spesiaalia siitä keikasta. Se ei tarvitsekaan aina olla joku sirkus tai lebonkki. Et se voi olla vähän semmoinen niin kuin spesiaalimpi ja pääsee lähemmäs niin kuin ihmistä ja niin kuin niitä tarinoita. Joo, se on niin kuin ihmiseltä ihmiselle. Sulla on aivan ihana nauru, niin voitko kertoa jonkun vitsin, millä sä itse naurat ja nauraa sille? Mä nauran paljon itselleni. Mä en ole mikään hyvä kertoa vitsejä, mutta mä nauran tosi paljon itselleni. Että mä luulen, että se on kaikista parasta, kun ei ota itteensä liian tosissaan. Se on ihan totta. Lähetä terveisiä sun faneille. Kiitos kaikille. Mä oon siis todella sydämellisesti kiitollinen sitä tuesta ja rakkaudesta ja tsempeistä, mitä mä oon saanut eri puolilla. Kiitos tosi paljon. Mä elän mun unelmaa juuri teidän takia. Yes, kiitos paljon. Kiitos.